Vanhempi konstaapeli Tuppurainen Suomen poliisivoimista. Hyvää päivää. Tässä teidän korolassanne on jotain vikaa. Aloitte. Takana ei ole kuin vanteet. Ja Wunderbaumi tuossa peilin alla heikentää näkyvyyttä. Auton melutaso on aivan liian korkea. Eikä teidän korollanne ole edes katsastettu. Mennäänpäs tonne autoon. Me ammattikoulun siellä ammatin saat, sen jälkeen voi tehdä niin ihan mitä vaan. Vaikka nostaa työkkerit, tiskiltä rahaa, ostaa Wunderin ja lisätä Corollaas vahaa. Siellä voi pukeutua ihan niinku halu, ei haittaa vaikka nenässä vähän räkä valu. Nappiverkkarit on päivän hittiä, löysät housut on hintareiden sittiä. Muistakin pitää ekoasi yllä, saat toki kuunnella meitä kyllä. Kunhan vain soita tarpeeksi luja, et sanoista ei ymmärtäis kukaan. Sullehan ei riitä mikään pikku vahvari, sellaisia käyttää vai lukiopoika runkkari. Sullahan on Corollassa nostettu perä ja levikkeet joille ei muut vertoja vedä. Eik sulla ollut joku tyttöystävä Maija? Vai oliks se sittenkin joku vittu raja? No ikä silloin ainakin 12 vasta. Onko kiva taluttaa kadulla lasta? Iltaisin saa ajaa kylällä rinkiä. Hei jätkä, saat mä antaa sulle vinkin. Samalla pensalla aestit vaan kuuhun. Pois tosta pala köyttä, eikä tää hitteet puuhun. Ai mut sä esität injää. Siksi haluut työttää kylällä rinkiä. Yrität saada kytis alaikäs mimmi. Jos ei onnistu, mä antaa soimaan lisää immiä. Nyt lähtee autosta, isompia ääniä. Sori mut sua, ei voi ku sääliä. Nyt ainakin kaikki sut näkee. Jopa silloinkin ku Corollas hyytyy mäke, joo. Tervetuloa, minä olen psykologi Andersson. Ja teillä on tällainen niin sanottu Corolla-syndrooma. Se johtuu lähinnä liiallisesta pilluringin ajamisesta. Muuten onko teillä pillua? Jaa. No, minä suosittelen, että hankitte sellaisen. Niin tähän itse syndroomaan meillä on sitten 2 hoitovaihtoehtoa, eli joko ammattikouluun tai lobotomia. Molemmilla saadaan kyllä ihan sama vaikutus, että saat itse valita.